Terve! Tänään esittelen teille kirjan Maailman ympäri 80 päivässä. Kirjan on kirjoittanut Jules Verne. Kirjassa Phileas Fogg hän lähtee maailman ympärysmatkalle, koska korttipelissä hän lyö vetoa, että hän pääsee maailman ympäri 80 päivässä, kun hän lähtee matkalle. Samaan aikaan Englannin pankki ryöstetään, joten salapoliisi alkaa Kirja oli ihan kiva, mutta vähän tylsä. Kirja oli ihan kiva, mutta vähän tylsä. Kirja oli ihan kiva, mutta vähän tylsä.